Tervetuloa kanavalle. Ollaan tässä keskustelemassa vuodenvaihteen piletyksestä näin koronan alla. Minkälaisin miettein, Petteri, mennään kohti vuodenvaihdetta? Have you ever felt? Are you listening? Damn. No sanotaaks näin, että pari vuotta sitten ei olisi tarvinnut miettiä, että mitä sitä parikymppinen ihminen tekisi, kun uusi vuosi tulee. Se normaalisti varmasti etsisi bileet käsiin, se menisi ravintoloihin ja bileettäisi niin kuin suomeksi sanottuna, mutta nyt se ei ole välttämättä enää niin yksinkertaista, ja se ei ole yksinkertaista kellekään, en tarkoita vaan parikymppisiä, mutta faktahan se on, että nuorethan tykkäävät mennä varmasti enemmän. Mutta nyt ei oikein tiedetä, mitä sitä tekee. Ravintoloihin sä et pääse. Kotipileet, kaveriporukka on tietynlainen riski myös. On. Mitä tässä nyt sitten tekee? Ei harmainta hajuakaan itsekään vielä. Voi olla, että itse tulee vaan mentyä vanhempien tukea johonkin niin ampumaan raketteja, syömään nakkeja ja perunasalattia. Joo, se voi olla juuri joku tämmöinen perunasalattinakkisysteemi. Ja mullakin on semmoinen, että jos se nyt ei vain jäätävän kylmää, niin parvekkeilla katselen naapureiden ilotulitusta omia ei ole ammuttavaksi eikä ole tarkoituskaan, vaikka olisi kuinka paljon lunta tai paikkoja ampumiseen. Että ja tinanvalaltaakaan ei tule tehtyä, mutta pikkuinen kuohuviinilasi varmaan ehkä tulee otettua ja se on paljon. Kyllä. Mitä mieltä sä oot nyt tästä niin kuin asiasta, kun puhutaan niin kuin koronasta ja niin poispäin, että luvut on hurjia ja nyt nimenomaan taas näitä sulkuja tai niin sanottuja juttuja tehdään ja ehostetaan ja niin poispäin, niin mitä sä sanoisit näille ihmisille, ketkä luultavasti menevät bilettämään uutena vuotena, oli sitten 2 rokotusta tai 3 rokotusta, niin onko se fiksua? Mikä on sun mielipide tähän? No mä sanoisin tällä tavalla, tämä ei ole mikään terveydenhoidollinen mielipide siihen asiaan, mutta olen sitä mieltä, että jos sulla ei ole rokotteita ollenkaan, niin en kyllä menisi bilettämään, en ottaisi sitä riskiä ollenkaan. Mitä sitten, kun puhutaan, jos sulla on 2 tai 3 rokotusta, entäs sitten? Joo, siinä on se, että 2 tai 3 rokotusta, niin silloinhan sulla on kohtuullinen suoja. Se omikron tarttuu siitä huolimatta jossain määrin. 3 rokotteesta en ole varma, itselläni niitä on 3. Mutta se, minkä mä luulen, mitä mä nyt oon kuullut, niin saattaa olla, että omikron tappaa niin sanotusti itse itsensä. Eli se monistuu liikaa niin, että loppujen lopuksi kesällä meillä ei ole koronaa, muuta kuin semmoinen flunssamainen korona-aalto enää jäljellä. Näin siinä tulee käymään. Mä uskon tähän hyvin vahvasti, koska se monistuu niin järkyttävää vauhtia. Toivotaan, että olet oikeassa, koska tähän asti ennustukset on jopa ammattilaisella mennyt vähän niin kuin päin hanuria, kun että ollaan puhuttu, että normaali elämä alkaisi, mutta eipä se ole kauheasti alkanut. Mutta tietysti näille muunnoksille ei voi mitään. Mutta mikä estää sitä, että omikroni kuolee, ettei tule mitään toista muunnosta? Joo, totta. Joo, mä oon jossain omassa aikaisemmassa videossa sanonut, että siellä on omikronin jälkeen pii ja tulee sigmaa ja muuta. Ja mä ajattelin, että jostain syystä, jos seuraava muunnos tulee, niin se voi olla sigma, koska se pii on niin kuin jotenkin hassu nimitys. Delta ja omikronin välissä ei nähtävästi ollut mitään muunnoksia tai sitten muunnokset oli niin vaatimattomia. Mutta aivan mahdollista on, että tulee. Mä pysyn tässä positiivisessa asenteessani siitä, että se omikron tappaisi muutenkin, niin kuin tekisi semmoista laumasuojaa tekisi siihen koronaa vastaan kaiken kaikkiaan, ja sen jälkeen ne muutkaan ei sitten pääsisi tulemaan. Mä elän tässä toivossa, että meillä ollaan oikeasti kesän mennessä, niin ollaan. Ja niin, ja sitten kun sä kysyt sitä, että miten bilettäminen tai tämmöinen. Että niin, no se on se videon ydinperiaatteessa tässä näin, juuri niin. Se uusi vuosi bilettäminen, mitä kannattaa tehdä? Niin, se, että vaikka mulla on 3 rokotusta ja vaikka mä olisin biletysiässä, niin en kyllä lähtisi bilettämään, en kenenkään luokse, mutta sitten toisaalta tietysti voi olla, että porukka saa, jos teillä on 2 tai 3 rokotetta ja menette bilettämään ja saatte koronan sieltä, niin toivottavasti se on lievä versio, ettekä kuormita mitään. Tämä ei ole siis saarna mitenkään sitä bilettämistä vastaan, vaan se, että se
Omikron tekisi sen niin kuin itselleen vaikeaksi, että se loppujen lopuksi kuolee siihen, että ei ole ihmisiä, joille tartuttaa sitä. Tuossa on just niin kuin vaikutusvaltaiset ihmiset, uusikot näyttelijät, niin kuin ovat myös niin kuin tätä tautia saaneet kärsiä, jos niin voi sanoa, ja niin poispäin. Ja nyt uusimmiltaan uutisissa oli Queenin kitaristi Brian May, jolla hänelläkin tietysti ikä on ja 3 rokotetta, mutta silti sai koronan ja sanoi, että ilman näitä 3 rokotetta hän luulisi, että hän olisi varmasti kuollut tautiin, koska olisi kuulemma siltikin aika kova. Kovat 2 päivää, mitä hänellä oli. Totta kai siellä varmasti tulee ikäkysymyksiä, mutta tässä on myös se jännä, että silloin kun mä sain sen koronan, ei tiedetty jos mistään rokotteesta vielä yhtään mitään. Eli kyllä tässä itsekin pääsi aika hyvällä tuurilla, vaikka totta kai ehkä nuoruus ja urheilullisuus ehkä tuli siinä kohtaa aika isona apuna meikäläisellä. Joo, totta, joo. Oliko se niin, että tällä muusikolla niin ystäväpiirissä hän sieltä kuoli joku? Joo, viikossa. Bileissä? Oliko samoissa? Joo, saattaa olla jo viikossa kuoli. Et totta kai, niin kuin nyt sanotaan, että on ikäihmisiä, mutta silti. Joo, tämä on tietysti, ja mä tähän vaiheeseen mä oikeastaan sanoisin yhden semmoisen pikkuvinkin, koska nyt joku katsoo tätä ja sanoo, että minähän olen niin piikkikammonen, että mä en rokotetta ota. Itse olen kanssa piikkikammonen, mutta opetellut sen, koska mä joudun tasaisin välein käymään verikokeissa kerran vuodessa joka tapauksessa, niin mä en katso sitä veren ottamista ollenkaan, ettei käy niin sanotusti heikosti, ja nämä koronarokotteet ja influenssarokotteet ja muut, niin en mä ole tuntenut niitä oikeastaan ollenkaan. Kipeäksi tulee käsi kyllä, pari yötä menee huonosti, mutta piikki kammoselle, niin älä juttele sen hoitajan kanssa kaikenlaisia, äläkä katso sinne piikin suuntaan ollenkaan. Tähän otetaan vielä lyhyesti loppuun. Uusi vuosi tulee. Me kuultiin, että mitä sä teet, me kuultiin, että mitä mä mahdollisesti teen. Mä tietäisin, että mulla olisi mahdollisuus lähteä bilettämään. Mulla olisi paikka, mä tietäisin, missä olisikin jopa pienmuotoiset niin illan istuessa kotipileet. Mutta, tiedätkö, kyllä mieli tekisi, kyllä mä sen suomeksi sanon. Mutta sitten taas, että eipä ainakaan huono olo seuraavaa, kun siellä menee. Joo, kyllä, kyllä juuri näin. Ja mikä on sun tämmöinen viimeinen se viesti ihmisille miettivät, jos katsovat tätä videoa, että miettivät, että pitäisikö sitä mennä, pitäisikö olla vaan rauhaksi. Mikä on sun semmoinen viesti? Jos sulla ei ole rokotetta, niin älä ihmeessä mene. Nuoriakin on kuollut tähän tai saanut todella pahoja oireita. Vaikka se omikron on lievä tai yleensä lievä, niin joku saattaa saada siitä pahankin koronataudin oireet, ja se saattaa pahimmassa tapauksessa kestää sitten monta kuukautta, ja sen jälkeenkin on vaikeaa, niin en minä kyllä lähtisi rokottamattomana liikkeelle, en millään. Ja tässä täytyy muistaa se korona ei periaatteessa itsessään tapa ihmistä, vaan ne jälkioireet. Joo, jälkijutut, ja nyt on sanottu sitä, että myöskin jos on A ikää, B on tukevuutta, eli on reilusti ylipainoinen, niin saattaa niin kuin saada pahemmalla tavalla tämän koronan. Ja se on jännä. Mä voin myöntää sen, että mulla on ehkä vähän massaa ihannepainostani, mutta luojan kiitos kyllä silti, niin kuin se urheilullisuus on pakko olla se iso apu. Joo, se on totta. Mutta hei, kommentoikaa alle ja pistäkää omia mietteitä siitä, että meinaatteko bilettää. Ja jos ette pääse suoraan sinne linkkiin tai kommentoimaan, niin tehkää oma erillinen tämmöinen valeprofiili vaikka, ja sillä kirjautukaa sisään, niin pääsette kommentoimaan. Se ei ole kauhean vaikeaa loppujen lopuksi. Pistäkää kanavaa tilata ja käykää myöskin tuossa Petterin kanavalla. Sinne on tullut ihan vastikään uutta videopätkää, niin käykääpä kurkkaamassa ja pistämässä tilaukseen sitä myöskin. Jeps, tehdään tällä. Kiitoksia kaikille ja juhlikaa maltilla. Kiitos. Juhlikaa maltilla ja katsellaan varmaan. We'll be right back.
Pretense being forgot and never brought to mind. Should all acquaintance be forgot and all on the inside? For all the inside, my dear, for yet for all lang syne.